En malta olla niin kertomatta, tuli mieleen kissavainajani. Ja hänestä aikoinaan tein tällaisen runon. Kissani nimi oli Keisari. Keisari on kissani nimi. Se minua hallitsee. Se ulos pyytää, mutta eihän se sinne mene. Kun oven aukaisen, sen aukaisee vain. Ja silmänsä ovelasti naurain, kun emännän liikkeelle sai. Aamulla, kun ruoka kupista puuttuu ja sen aika pitkää on, se hiljaisuuteen hermostuu ja alkaa kolina mahdoton. On keisarilla keisarin elkeet, se reviriään hallitsee. Vaikka leikattu kolli onkin, ei se siitä kilttiä tee. Se omii emännän ja tyttären, naisvieraille keimailee. Mutta kollina mustasukkaisena miehille piruilee. Kissani seuraava ei varmasti keisari ole. Ei tsaari tai kuningas, vaan kisu, ehkä misu. Kuka ties, Oskari olematon. Jaha, vieläkö löytyy runoaiheita? Jaha, siellä.